Tervetuloa maistajien uuden videon pariin taas. Kantsu ja Repa vauhdissa. Tällä kertaa Kouvolassa tultiin Street Boysille syömään ja testaamaan, että minkälaiset on Suomen 5. parhaimman hampurilaisravintolan burgerit. No niin. Nehän on täällä monta kertaa jo käynyt. Itse omistajat ja tälleen näin, niin kuin, että oikein mukava paikka ja tosi hieno se tulet näkemään sitten kohta. Ja jokaisen suomalaisella on varmasti hampurilaisesta jonkunnäköinen käsitys. No niin. Mullakin varmasti jonkunnäköinen käsitys on. Hei! No niin, sitten on tullut hampparit pöytään ja kohta maistellaan. Pienet ranut Otin kanssa ja Aura majoneesin tohon. Ja mulla on toi Aura-hamppari tuossa noin. Hemmetin hyvän näköinen kyllä. Sitten Repalla on juomana IPA ja mulla musta herukka lonkero. On muuten Kouvola-IPA tuota. Niin On molemmat jo Kouvolan Hopan tuotteet itse asiassa tarkalleen ottaen. Niin. Mutta joo, sitten mennään siihen maisteluun itsessään. No niin, sitten ollaan tänne tullut tosiaan syömään ja nyt taas tehdään ranu. No joo, häiskellut ranskalaisen mulle. Maistat siellä ranun. Ja kerro mielipiteesi. Tää on aina hyvä tää Aura. Aika hyvä. Kyllä, maistuu. Tässä maistuu muuten tuo Aura. Otetaan hampparista hautus. No, miten tätä muuten saa hyötyä? Kato nyt. Katsokaa miten iso. On tää kyllä. Miten tätä saa hyötyä? On ollut ikävä. No, mulla ei oo kerennyt ikävä tulee, kun en oo käynyt. No, mikä sun mielipide? Editään hyvä. Värit sytty silmiin. No, joo, jos asut lähempänä, niin voit tulla Jep. Hinta-laatuisuus on kohdillaan. Vertaa niinku siihen, että tämäkin oli 15 € ja se 15 €. Ei 15 € tämmöisestä hampparista on liikaa. Hei, joo. Vai teet niin, mulla on ranskalaisia. No niin, on ne. Sitten lisäksi on joku 3 € noin. Mulla on niinku pakko käydä. Haluatko sä seurata? Mutta ei hamppari tarkoittaa, jos ei ole paikka. Maailman pitää etsiä syönyt itselle. Ja maistuu. No ehkä on. Kahvasti tulla vähän kauempaa. Kyllä. Maistuu. Ymmärrätkö nyt, miksi ne on kehunut tätä paikkaa? Kyllä, näin. Se voittaa lähettäisi pukkeliin huomattavasti. Hän voittaa. No. Tosiaan Suomen 5. paras hampparipaikka viime vuonna. No ei oo ihme. Joko laitetaan pois. Ne tekee kaikki nämä vastakkeet itse ja Kuvaajalla kirjoittaa pois. oletko valmis antaa arvosanaa? No kyllä tälle mulla antaa 5/5.
Mä olisin enemmänkin antanut, jos ei ole helvetin monta maata. Kyllä tää on 5/5 hintalaatukohtuusteeltaan, maku on kohdillaan. 5/5 on täysin 5/5. No siis 5/5, mutta mä olisin antanut perhana varmaan 10/5, jos oot Ja mä olisin läpi. Niin voi tuoda. Me jatketaan näiden hamppareiden syömistä loppuun ja muistakaa tilata kanava ja laittaa seuraukseen meidät, että tää on semmoista, että katsotaan mitä me seuraavaksi keksitään sitten. Kiitoksia ja Ilo päivän jatkoa kuulemia teille. näkymättä.